Tähän loppuu suora lähetys kaivokselta. Vielä ehdimme pikaisesti kuulla pääministerin joulutervehdyksen. Oikein terhakasta tarkoitan. Terhakasta joulua minulle ja lähisuvulleni. Tervehdys oli tarkoitus olla Suomen kansalle. Aivan. Olin unohtanut Suomen kansan kokonaan, kun olen keskittynyt suvun bisneksiin. Lähetänkin Suomen kansalle tällaiset tiernapoika-tyyliset terveiset. Ja niin kävi pääministeriltä käsky, että Suomen kansa on entistä kovemmin verolle pantava yksi herra ja kuningas Kempeleen maalta. Oikein hyvää verovuotta 2017 Suomen kansalle. Se oli sitten siinä.